Okei, onks kaikki valmiina? No, no, no comments. All right. Mihin sä haluat mun sijoittaa? Jonnekin pois tästä. No kun sitä mä just mietin, mä mahun tuon maailman pankku sinne. Tuu tänne. Ei vielä enää tarvitse, koska Nakin pitää kävellä. Joo. Tänne keittiöön. Tänne keittiöön. Joo. Joo, okay. Kiit. Thanks. Moi. Jalkailla. Elikkä seuraavaksi mitä me kuvataan, niin toi sama, mutta vaan edestäpäin. Elikkä Juha tulee, kuulee sen Sepin niin kuin äänen, kääntyy katsomaan ja lähtee tähän suuntaan. Sä askelet näin, oikea, vasen, oikea, vasen, sä niin kävelet näin. Joo, joo. Niin, niin se, että oikea eteen, sä tulet sen vasemman, vasen. Niin tänne. Just näin. Joo. Se on jees. Joo. Tässä vaiheessa haluan kiittää Lahtisen Jyriä. Tästä. Minua pelottaa. Mä en halimaa. Monta kertaa toivottavasti tarkistettu, ettei täällä ole mitään. Minua pelottaa oikeesti tuo. On se tarkistettu. Noin. Oi vittu, vittu sä oli. Mut siellä ei ole mitään. Mitä tapahtuu? Kiitos, poikki. Joo, sä olet mitä lopettaa, niin kun rupeaa naurattua. Miksi mä tavallaan tanssahtelen tässä? Sulla on hyvä fiilis sen sepin jälkeen. Niin. Sä oot saanut hyvää seksiä, sulla on hyvä fiilis. Sulla on vähän sellainen euforinen olo. Aika harva ihminen, kun on saanut hyvää seksiä, rupeaa tanssahtelemaan. Okei, okay, no mulla ei ole tosta kokemusta, niin mä en tanssahtelen. Saatan yritä kusta mun päälle, päätä täällä sataa. No kerro jo mitä mä tiedän. Mä vannon. Kiitos, poikki. Kiitos, hyvää meininkin, mä en kuvaa hyvää. Otetaanpas uudestaan. Ensinnäkin, mä väitän mun päälle ja kusee, että sataa. Ei enää sekoita. Ei, jumalauta. Tässä on hyvin pilaset. Tää on ihan lämmin, täytyy se nopeasti. Tää oli nopeasti kuvattu, onaita. No saatana, väitä, että sä kuset mun päälle ja täällä sataa. Dialogi. Ale kääntää Sepin pois seinästä, Lare kävelee hänen luokseen ja vetää hupun Sepin päähän. Leikkaus mustaa. Tai valkoisee tässä tilanteessa. Joko saata puuttua. That's a wrap!